Paitsi. Missä se on? Ajat sammutusnapilla pätkän maaliin vaan. Kyllä se siitä lähtee taas. Ihan kiva siitä tulee. Se verotti vähän ja lokerit pois, niin tuli kuraa, niin pirutti. Kisa ajettu, millaiset tunnelmat maalissa? No, se ihan hyvät tunnelmat, sen varsin maaliin päästi. Siis ne sanoisi, no, omalla tavallaan rankkakin ja sitten ainakin erilainen mitä ennen ollut, mitä itse ajanut. Ja sitten haastava ja raastava niin sen puolesta. Mutta ihan hyvät fiilikset nyt, että paremmin jos tietysti voinut mennä. Ihan hyvät pisteet ja tähän se tosiaan, että ollaan täällä päästy niin suhtelijan pisteelle. No niin, mikä fiilis? Hyvä fiilis. Vähän on paska hätää ja nälkää, mutta kädet kesti ihan hyvin. Joo, ei oo mitään. Ja pakki pysyy tosi hyvin vielä. Kyllä, ja ei mitään, parhaamme tehtiin ja tulos oli hyvä. Kiitos, ei vaan uutta. Kyllä.